Moi, nyt ollaan täällä asti. Eli järvi on tossa menee, täällä menee se puso. Eli järvestä yhdistää se joki ja puso. Tähän menee. Katsokaa näitä maisemia. Yksi varhaimista ja raskaimista reissuista. Jatsaa. Kyllä. Ihmi, katsokaa. Pilvet on alla kuin vuoren huivut. Tuoda menee se energi menee ylös. Vielä muutama. Okei, moikka.